No, tällä kertaa ollaan matkailuautossa ja asennetaan tänne aurinkopaneelijärjestelmään jännitteen alle. Niin tässä on tämä lataussäädin. Eli tämä nostaa tuon jännitteen melko korkeaksi. Nytkin näyttää 14,4 volttia. Eli kyllä se on ihan hyvä akkua ladatessa olla tuon verran jännitettä, mutta sitten jos se seisoo pidemmän aikaa parkissa, niin ylläpitolatausta varten pitäisi alentaa jännitettä. Näistä tarvikkeista nyt pitäisi syntyä sitten. Eli diodeja voidaan käyttää siinä alentamaan jännitettä. 10 amperi diodeja pitäisi riittää tuolle paneelille. Niillä laitetaan toinen toisinpäin ja toinen toisinpäin, niin jos paneeli on tällä puolella, niin ton diodin kautta menee paneelilta akkujännite ja sitten toisen diodin kautta tulee akulta tuonne lataussäätimelle. Tuossa lataussäätimessä on USB-liitännät, mistä voi ottaa virtaa, niin saamme myöskin yöaikaa sinne USB-hän virtaa sitten toisen diodin läpi. Nämä laitetaan toiseen. Päästellään täältä johto irti. Noin. Ei näin paksu johto mahdu näin pieneen sokeripalaan. Täytyy etsiä isompi. Nyt tuo isompi liiti pitäisi onnistua. Mä laitan tonne sitten kiitä. Tuonne taakse, niin ei ole sitten tuo kytkin kenenkään tielle. Kytkimen voi laittaa tähän väliin. Otetaan tuolta takaa tähän. Ja vähän tätä nippusiteillä kasaan.
hyvää ainetta, kun jotain kiinnitetään. Tää on tänne kasaa tätä. Vielä tuohon reunaan. Vittu, painellaan tuohon. Näin meillä on tukeva kiinnitys. Ja sitten vielä laitetaan tuota tänne merkinnät. Mitäs tänne mahtuu kirjoittamaan? Noin. Latausasento ja ylläpitoasento. Eli nyt jos täällä on 14,4 volttia, niin ylläpitoasennossa tuo diodi alentaa sitä noin 0,5 volttia, eli sitten jää 13,9 volttia, niin se ei kuivata akkua. 13,8 on raja, mitä enempää ei saisi olla ylläpitolatauksessa, niin 13,9 on aika hyvä.